Moi kaikki, tervetuloa Kamilan imitaatiopajaan. Tänään meillä on vuorossa tämmöinen tosi klassinen imitaatio, jota kaikki haluaa oppia tekemään, Clint Eastwood. Ja tähän on oikeastaan kolme yksinkertaista vaihetta, joita mä voin opettaa. Ensimmäiseksi sä haluat siristää sun silmiä koko ajan, silleen puoliummessa koko ajan, tällä tavalla, melkein kiinni. Tokana sun äänen kannattaa tulla tosi hiljaa ja aika käheesti täältä kurkusta silleen. Kaikki mitä sä sanot kuulostaa vähän tältä. Sitten kolmantena sun pitää opetella tämmönen USA:n eteläosien aksentti, semmonen cowboy-aksentti niinku Texasissa silleen howdy partner, tuon tyyli. No sitten sun pitäisi olla aika hyvä tämmönen Clint Eastwood-imitaattori, että tältä sen pitäisi kuulostaa. Alright, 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 that's what I like about high school girls. I get older, they stay the same age, yes they do. Juota hetki.